Kurssikokeita valmistellaan www.abitti.fi sivustolla. Tähän luot tilin valitsemallasi sähköpostilla. Aloita luomalla uusi koe. Huomaa, että tätä yhtä koetta, mitä olet luomassa, voit käyttää sitä vain yhden ryhmän kanssa. Eli kun tästä kokeesta on yhdet kysymykset palautettu tänne vastaussivulle, et voi käyttää tätä uudestaan. Voit luoda tekstikysymyksiä, eli esseekysymyksiä, monivalinta- ja aukkotehtäviä. Kun olet valmis, palaa kokeiden hallintaan. Jos käytät tätä vain yhden ryhmän kanssa, niin lataa MEB-päätteinen tiedosto. Tätä tarvitaan koetilanteessa ja ota se aina mukaan muistitikulle. Jokaisen kokeen yhteyteen tulee purkukoodi. Sekin tulee ottaa mukaan. Jos haluat käyttää tätä monen ryhmän kanssa, tee sitä kopiot, eli siirrä koe ja tuo takaisin tämä siirretty koe. Näet tässä, että näitä on nyt kaksin kappalein. Tätä toista voit muokata ja tämä on ryhmä kakkosen koe. Jos minulla on vielä yksi ryhmä, tuon sen saman kokeen taas koneeltani. Ja muokkaan nimeä, eli tämä on ryhmä kolmosen koe. Kun lataan näitä MEB-tiedostoja kokeita varten, minun pitää ladata jokainen erikseen ja jokaiselle ottaa oikea purkukoodi talteen. Kun olet ladannut näitä, et voi enää muokata niitä.